1. heinäkuuta 1944. Varhain aamuyöllä useat neuvostopanssarit levittäytyivät tulitukiporttaaksi hyökkäystä varten Ihantalan eteläpuolella, mutta suomalaiset iskivät tämän joukon hajalle aamuun mennessä syöksypommittajien sekä tykistön avulla. Aamulla neuvostojoukot aloittivat uuden voimakkaan hyökkäyksen panssarivaunujen, maataistelukoneiden sekä jalkaväen voimin, mutta suomalainen tykistö iski sen perusteellisesti hajalle. Samanaikaisesti neuvostotykistö jauhoi suomalaisten asemia Ihantalan Kirkonmäellä. Tunti myöhemmin suomalaisten tykistö hajotti toisen samanlaisen hyökkäyksen. Aamupäivällä suomalaiset joutuivat neuvostohyökkäyksen seurauksena perääntymään tilapäisesti asemistaan, mutta vastahyökkäys palautti jälleen tilanteen. Päivällä suomalainen tykistö onnistui viimein tuhoamaan Pekarinsillan samalla, kun ilmavoimat moukaroivat neuvostojoukkoja. Sillan pohjoispuolelle nalkkiin jääneet vihollisen panssarivaunut tuhottiin. Suomen ilmavoimat möyhensivät lisäksi eteläisiä neuvostojoukkojen keskittymiä. Alkuillasta neuvostojoukot hyökkäsivät useassa aallossa Pekarinsillan kohdalla, mutta eteneminen pysähtyi joka kerta suomalaisen jalkaväen voimakkaaseen tulitukseen. Illan ja yön aikana neuvostojoukot yrittivät ryhmittyä uuteen hyökkäykseen oman tykistötulen suojaamana, mutta suomalaisten tykistö vastasi tulitukseen ja hajotti hyökkäyksen. Suomen ilmavoimat jatkoivat neuvostokeskittymien tulittamista.